pienestä nenänsä joka paikkaan pistävästä maalaistalon tytöstä on kasvanut tiedonjanoinen, soittamiseen hurahtanut insinööri, ammatillinen opettaja ja hortonomi. Minussa yhdistyvät tekniikka, pedagogiikka ja luovuus. Paljon on karttunut kokemusta matkan varrella ja intoa uuden oppimiseen riittää edelleen. Tärkeää minulle ovat juuret, se mistä tulen, mutta myös se, mitä tavoittelen, minne olen menossa. Työssäni haluan jakaa osaamistani, auttaa ja tukea, pysyä mukana tekniikan kehityksessä, kehittää ja ideoida. Koen, että yhdessä tekeminen kantaa ja tuo iloa, onnistumisen kokemuksia. Voin tuoda omat vahvuuteni esiin ja rakentaa kokonaisuutta, joka tukee kasvua. Niin minun, sinun kuin koko yhteisön. Pysähdy. Elä hetkessä. Keskity siihen, mitä teet. Kaikki on mahdollista, kun vain tahtoa ja innostusta riittää. Ja sitähän on. Minulle elämä on oppimisen matka. Jatkuvaa kasvua. Matka minuuteen.